Ja se tarkoittaa myös profiloitumista, että meillä jokaisella on se oma tietty spesifinen alue. Täällä on vahva kemian osaaminen, meillä on tietty oma osaaminen ja näistä yhdistelmistä tulee sitten se yhteistyö. Ja biotaloudella on tietysti haasteita tutkimuksella ja näihinhän näihin me pyritään vastaamaan sitten tällä meidän yhteistyöllä tällä kampusalueella. Ja lukehan nyt on erityisesti tässä innovatiivisessa lisäarvoa tuottavassa alkutuotannossa. Tämä on se meidän kore. Ja meillä on tiettyjä arvoketjuja siitä sitten eteenpäin, miten mennään. Eli tutkimuksen avulla me pystytään jalostamaan entistä parempia tuotantoeläimiä. Tämä on maitoalue, eli pystytään vähemmän kasvihuonekaasuja tuottavia tuotantoeläimiä, paremmin maitoa tuottavia eläimiä jalostamaan, hakemaan uusia nopeakasvuisia metsälajikkeita, joita voidaan panna suopohjiin. Tästä tullaan kuulemaan vielä esitys tänään.